Tervetuloa kuuntelemaan podcastiani Miten me aikuiset voitaisiin tehdä toisin? Viime viikolla pohdin, mitä eroa on kehuilla ja positiivisella palautteella. Ja mitä hyötyä on positiivisella palautteella. Olemme siis erittäin tärkeän asian äärellä, joka vaikuttaa meihin kaikkiin ihmisiin. Me kaikki halutaan positiivista palautetta ja osa meistä tuntuu elävänkin niin kuin, musta tuntuu, että mä elän sillä, että saa aina välillä semmoista positiivista siitä tekemisestä. Olen Virpi Räty, 3 lapsen äiti, mumma, konsultoiva erityisopettaja ja on ollut pitkään varhaiskasvatuksessa ja eskarissa töissä. Tänään sitten pureudetaan käytännön tilanteisiin, että miten annetaan positiivista palautetta ja mitä on käytännössä siitä ollut hyötyä. Minulla on tänään vieraanani kokenut koulumaailman osaaja Tarla-Anna Takola-Eskola. Ihana, että olet täällä. Mahtavaa, että pääsit tulemaan. Kiitos kutsusta. Tarleena, sä oot ollut opettajana alakoulussa, yläkoulussa, lukiossa. Sitten sä oot opettanut sairaalakoulussa ja käynyt myöskin vankilakoulussa opettamassa. Sulla on monialaisesti, niin sä osaat tämän, miten ollaan opettajana, miten toimitaan eri-ikäisten lasten ja nuorten kanssa. Sen lisäksi sä oot ollut rehtorina ja muissa hallinnollisissa tehtävissä. Eli tosi monipuolinen kokemus ja näkemys. Ja mun mielestä elämän kokemus on tosi tärkeää. Me ollaan Tarleenan kanssa käyty tosi paljon keskusteluita. Mikä merkitys on sillä, että annetaan positiivista palautetta ja nähdään ihmisissä hyvä ja mahdollistaa onnistuminen. Ja musta on tosi hienoa, että mä pääsen tänään keskustelemaan sun kanssa tästä aiheesta. Kiitos samoin. Ja nyt mä ajattelin, että tulee tavallaan vaikea kysymys sillä lailla, että kun sä oot tämmöinen just, joka antaa positiivista palautetta ja muuta, että miksi sä teet sitä? Miksi sä annat sitä ja mikä sä haluat mahdollistaa kaikkeen onnistumisen, niin mikä siinä on semmoinen perimmäinen ajatus? No ihan perimmäinen ajatus on varmaan se, että kyllä mä niin kuin ajattelen tämmöisen elämän merkityksellisyyden, että jos jotain haluaa tälle maailmalle antaa, niin se on sitten se hyvä. On se sitten pieniä hyviä juttuja, isompia juttuja, mitä yksi ihminen pystyy tekemään. Sillä tavalla oma elämäkin saa semmoisen merkityksellisyyden, kun jakaa sitä hyvää ja silloin tämä maailma voi paremmin. Ja mun mielestä se on meidän kaikkien yhteinen tehtävä. Aivan oikein. Kuulostaa just tosi hyvältä, että semmoiselta arvomaailmalta, mikä siellä on pohjalla. Joo. Siitä se kumpuaa. Siitä se kumpuaa, joo. No se, että kun sä oot nyt valinnut tämän tien, niin miten sä ajattelet, että olisi hyvä niin kuin meidän kaikkien toimia tässä näkökulmassa, että siellä on tämmöinen tausta? Mun mielestä se on tärkeää, että huomataan se hyvä, kun sitä on, ja kohdataan ihmiset. Joo. Ja se ihmisen kohtaaminen aidosti on merkityksellistä. Silloin, kun ihminen kokee, että hänet oikeasti kohdataan ja hänet halutaan kohdata, niin hänelle tulee hyvä olo jo ihan siitä aidosta kohtaamisesta. Ja kun ihminen kokee, että hän on jollekin tärkeä, merkityksellinen, hänestä välitetään, niin sitä myöten hän myös innostuu asioista, luottaa itteensä ja saa puhtia tekemiseen. Joo. Niin normaalielämässä kuin koulussakin. Joo, ja se on just noin, että se, että huomataan ja nähdään ja kommentoidaan siinä arjessa, niin on tosi tärkeää, että se antaa nimenomaan sitä vakautta ja semmoista, että oikeasti tuo ihminen ajattelee sen niin. Ja se positiivisen palauttaminen arjessa on tosi tärkeää ja se meille kaikille. No, miten sä sitten arjessa niin tuot oppilaiden nämä onnistumiset esiin ja annat oppilaille positiivista palautetta? Miten sä ihan käytännössä teet sitä? No oikeastaan kaikki just lähtee siitä huomaamisesta. Että mä haluan, että mä huomaan oppilaan ja se voi olla ihan katsekontakti käytävällä. Kun oppilas kulkee ohi, niin ei kuljeta ohi niin, että ei huomata, vaan otetaan se katsekontakti, että moi ja ilahdutaan, että sä oot siinä. Että sä oot ilahduttava, kun olet jo olemassa ja se riittää ilahduttamaan. Sen jälkeen sitten kun mennään luokkaan, niin se luokkaan menotilanne, niin tervehditään, otetaan vastaan ja vaikka koepaperin palautus, kun sä annat sen koepaperin takaisin, niin sä otat sen, että hei, mahtavaa, kiitos. Että tämä on niin joku arvokas, minkä mä otan vastaan, se on just sun. Eikä niin, että laita se siihen pöydälle ja näin. Että niin kuin pysähdytään sen ihmisen ja sen asian äärelle ja näytetään eleillä, ilmeillä, käytänteillä
energialla, että sä oot tärkeä ja tämä kaikki on merkityksellistä ja että me ollaan yhdessä tässä ja se on hyvä niin. Ja me niin kuin molemmat saadaan siitä tilanteesta, kun me käydään sitä vuorovaikutusta. Joo. Ja sitten taas oppilaan tekemisestä pitää tietysti antaa realistisesti se palaute, että ei ruveta niin kuin keksimään, eikä semmoista, mikä ei pidä paikkaansa, vaan oppilas ymmärtää kyllä, mistä se palaute tulee ja onko se paikallaan. Ja silloin, kun se on paikallaan, se on arvokasta. Joo. Ja jos joskus pitää antaa korjaavaa palautetta, niin se on yhtä tärkeää, koska oppilaan realistisen minäkuvan syntymiseen tarvitaan se, että hän saa peilata itseään toistenkin kautta. Ja hän huomaa, että ahaa, tässä mä onnistuin. Ahaa, tässä mä en vielä, mutta kun mä teen noin, niin mä onnistun. Eli se on askel sinne päin, sinne onnistumiseen, kun ohjataan sit oikeaan suuntaan. Joo. Kuulostaa just niin semmoista arkitoiminnalta, mikä olisi hyvä, että nähdään se, että missä on onnistuttu. Mikä on se tavallaan se polku, ei se, että aina lopputulos, että tuossa tuli tosi hieno ja piste, vaan se, että hei, toi matka oli tosi hyvä. Mä näin, että sä sinnittelit oikeasti tosi paljon ja nyt niin kuin näkee, että sä onnistuit siinä. Että se on niin kuin ihan parasta tossa. No, minkälaiset vaikutukset niin positiivisella palautteella on siihen arjen oppimistuloksiin tai siihen lapsen oppilaan motivaatioon? Se on ihan mieletön vaikutus. Se on tavallaan kuin polttoaine, se on kuin moottorin käynnistä. Ja kun sä saat palautetta, niin sä alat niin kuin herätä ja sä lähdet liikkeelle. Jos ei sua huomata, sun työskentelyä ei huomata, sun tuloksia ei huomata tai sua ihmisenä pahimmillaan ei huomata, niin sehän ei motivoi mihinkään. Sä haluat tulla nähdyksi, sä haluat, että sun tekeminen huomataan ja siihen kiinnitetään huomiota. Ja kun sä saat palautetta ja hyvää palautetta, että toinenkin huomasi sen, niin sähän innostut. Ja senhän näkee ihan, miten tahansa meitä kehutaan toinen toisiamme, että onpa sulla kaunis puku tänään tai jotain, niin ihmiselle helposti tulee sellainen pieni punakasvoille ja sen näkee sen mielihyvän, mikä siinä tulee, että hei, joku huomasi mut, kehu mua, mä oonkin merkityksellinen ja toisen silmissä, mitä mä oon, koska sillähän on merkitystä ihmiselle, mitä toisen silmissä me ollaan. Ja se on nimenomaan semmoinen, mitä me voidaan vahvistaa. Ja kaiken takana tietysti on se, että me pystytään vahvistamaan sen nuoren tai lapsen itsetuntoa. Joo. Ja sitten kun hän itse oppii luottamaan itseensä, niin hän ymmärtää, että mä selviänkin tästä elämästä ihan itse ja seison omilla jaloillani, toki yhdessä muiden kanssa. Mutta sehän on niin kuin mä koen, että tämä koko opettajuus tai kasvattajuus on nimenomaan sitä, että haluaa olla vierellä kulkija, joka nimenomaan antaa sen uskon nuorelle itseensä ja hänen mahdollisuuksiinsa. Ja jos sitä pystyy tukemaan, niin on niin kuin tehnyt sen tehtävänsä. Kaikki muu tulee sitten sen jälkeen. Ja siinä on just se, että jos ei me uskota ja luoteta siellä koulussa siihen oppilaaseen, niin kuka siihen uskoo sitten? Että on tosi tärkeää, ja välillä tietysti on semmoisia tilanteita heilläkin yläkoulussa, että ehkä joka päivä ei ihan pääse kokeesta ehkä tule kouluunkaan, mutta just se, että silloin kun tulee kouluun ja tekee oikeita asioita, niin se tulee myöskin näkyväksi. Nimenomaan. Ja juuri sitten, kun niitä hyviä asioita ehkä jossain tietyssä hetkessä on vähän, niin niihin pitää kiinnittää erityistä huomiota, koska niistä pienillä puroina se lähtee sinne oikeaan suuntaan ja saa sen voiman lähteä sinne parempaan päin. Kyllä, ja just se, että mitä ajattelen, että jos jollakin on ollut joku asia, mitä joutuu vielä harjoittelemaan, eikä vielä osaa täydellisesti, mutta saa osan siitä onnistumaan, niin se osakin pitäisi saada näkyväksi. Juuri. Että hei, tämä kohta oli tosi hyvä. Kyllä. Ja se, että se Vilma-viestit esimerkiksi on kummaa, että polttoaine, niin kuin sä puhuit tuossa, myöskin se, että se tehdään se hyvä näkyväksi myös muille. Kyllä. Eli kun laitetaan Vilma-viestiä, niin sen näkee vanhemmat, ehkä muut opettajat ja jopa rehtori näkee sitten, että mä oon ollut hyvä. Että mulla on joskus käynyt sillä lailla, että mä oon laittanut tämmöisen ihan viestin enkä Vilma-merkinnän, niin oppilas on pyytänyt, että voisitko laittaa semmoisen merkinnänkin sinne, vaikka mä olisin kuinka kehunut siinä viestissä.
mutta se Wilma-merkintä, niin se näkyy niin kuin laajemmin. Kyllä. Ja mä teen joskus sitä kanssa, että mä kerron, että hei, mä laitan ihan erikseen viestin sun vanhemmille ja kerron, että pojat laittoi mulle verhot kerran Pilsan luokkaan. Ja mä sanoin, että nyt mä laitan ihan viestiä ja kerron, että teillä on niin upeat nuoret pojat, että itsenäisesti omatoimisesti vehdotti, että saadaanko me laittaa ja laittaa aivan mahtavaa. Tai sitten mä kehun niin, että mä sanon, että hei, kuka teidän luokanvalvoja olikaan? Mä kerron luokanvalvojalle. Tai sitten mä oon joskus sanonut, että hei, haetaan reksi tänne luokkaan, että katsomaan, kun hyvin teillä sujuu. Tai sitten joskus mä otan valokuvan, kun koko jengi viittaa siellä. Mä sanoin, että hei, mahtavaa, saanko mä ottaa kuvan? Sitten mä otan kuvan, että ai, että mä oon ylpeä, että kaikki viittaa, aivan mahtavaa. Ja se, että sitten niinku se tavallaan vahvistaa sitä onnistumista kaikille. Ja sitten toi, kun sä sanoit hyvin siinä, että niinku osatekemisen onnistumisen huomaaminen on tärkeää, niin yksi myös tärkeä näkökulma on musta se, että oppilaat ymmärtää, että niin sanottu epäonnistuminenkin on onnistuminen. Eli mä aina aloitan syksyllä oppilaille sillä, että hei, täällä ei sit pidä vääriä vastauksia pelätä, kun ei semmoisia oikeastaan ole. Siinä mielessä, että sä voit vastata eri asiaan, mitä mä kysyin, ja se vastaus sinänsä ei ole vielä se, mitä haetaan. Mutta silloin, kun sä oot mukana, sä oot kuunnellut opettajan kysymyksen, sä oot miettinyt sitä, sä oot viitannut, jo 3 asiaa mennyt hyvin, sit sä vielä kerrot sen sun idean, ja vaikka se ei ole se, mitä silloin haettiin, niin sanottu oikea vastaus, niin sä oot onnistunut jo siinä, että sä oot kuunnellut, sä oot pohtinut sitä asiaa, sä oot osallistunut ja sä oot yrittänyt. Kyllä. Ja sitten, jos kerrotaan se oikea vastaus, sen jälkeen sä oot myös oppinut. Kyllä. Ja sitä vartenhan me koulussa ollaan, että me opitaan. Ja mä aina sanon, että te olette sitä varten täällä, ei tänne tarvitse tulla valmiina ja kaikki osaavana, kun koulu on oppimista varten. Että koe onnistumista silloin, kun sä oot yrittänyt, koska silloin sä oot jo onnistunut. On, ja se, että just se pilkkominen, niin tavallaan niin kuin hän tietää, että häneltä odotetaan sitä, että hän kuuntelee. Juuri. Niin kuin me ajatellaan, että sit sä viittaat, sä näytät sen sun osaaminen ja sit sä uskallat, sä oot rohkea, sä uskallat sanoa. Juuri. Eli siinä on tosi monta onnistumista tullut ja se, että ei tule välttämättä ajatelleeksi sitä, jos ei aikuinen tee näkyväksi. Että tässähän on ollut monta hyvää juttua, vaikka se viimeinen setti siellä, eli se vastaus on ollut väärin. Kyllä. Niin se, niin kuin, tässä on ollut tosi monta, niin kuin, että vau. Ja sitten justiin tästä voi laittaa esimerkiksi Wilma-viestin, että hei, viittasit tosi hienosti. Juuri näin. Rohkeasti uskalsit vastata ja muuta. Että. Ja näin mä just sanon aina, että plussaa satelee. Ne sä ihan hienosti yritit, kun he ei niin kuin näe sitä omaa, he tulkitsee vaan sitä vastausta. Ja se on mun mielestä tosi tärkeä niin kuin avata sitä, että mikä kaikki on onnistumista. Että tämä kaikki on sitä, että pahin olisi se, jos sä et niin kuin ole läsnä siinä ja oot poissa oleva, etkä ole siinä tilanteessa, etkä pohdi niitä asioita, etkä yritä, niin silloinhan sulla menee kaikki niin kuin ohi. Mutta juuri se, että sä oot niin kuin auki ja mukana ja teet, niin sehän on se juttu. Joo, kyllä. Positiivista palautetta ei ole helppo ottaa vastaan. Just se, että niin kuin äsken puhuttiin, se minäkäsitys ja itsetunto ja kaikki tämmöiset asiat, niin vaikuttaa siihen, että jos sulla on heikko käsitys itsestä ja sun omasta osaamisesta, niin on tosi vaikea ottaa palautetta vastaan, tämmöistä positiivista palautetta. Ja se on sillä lailla mielenkiintoista ja itselle ainakin tosi vaikea ymmärtää, ettei oteta. Nyt mä kysyn sulta, että onko sun helppo antaa sitä positiivista palautetta? Koska sen vastaanottaminen on vaikeaa, sitä mä en kysy sulta nyt, mutta se, että onko vaikeaa antaa ja sitä positiivista palautetta ja löytää niitä pieniä just onnistumisen kokemuksia, että ei tarvitse olla se lopputulos oikein, niin onko se helppoa ja ootko se joutunut harjoittelemaan sitä? No sanotaan, että tämä on mulle niin kuin luontaista kyllä ollut, että mä oon pienestä pitäen tykännyt siitä, että niin kuin sanotaan, että hyviä juttuja ääneen ja ehkä niin kuin ollut jotenkin herkkä aistimaan tämmöisiä energioita ja semmoista, että miten ihmiset toisiinsa suhtautuu. Ja on sitten niin kuin halunnut sitä jakaa. Ja sitten mä aina koen, että se ei ole keltään pois. Että vaikka 2 aikuista naista toisilleen sanoo, että sä näytät niin kuin kauniilta vaikka, niin se on niin kuin siltä toiselta pois. Tai jotakin, että semmoinen kateuselementti on usein hirveän turha. Tietysti meille kaikille tuttu. Mutta se, että niin kuin mitä enemmän hyviä asioita maailmassa on joku asia hyvin, niin sehän on meidän kaikkien etu, eikä se ole keltään pois. Että se on myös semmoinen, mitä on niin kuin paljon pohtinut. Ja sitten se on vähän semmoinenkin juttu, että kun
kun sanoo niitä hyviä asioita, niin siitä tulee tapa. Toki meillä on jokaisella erilaisia päiviä, ettei ei joka päivä ole samanlainen vire, mutta se myös itseään niin kuin boostaa parempaan päivään. Kun sä annat positiivista palautetta, niin se voimaannuttaa itseäkin. Ja sitten se tuo sitä semmoista tunnelmaa ympärille, mikä tekee niin kuin kaikkien olon hyväksi. Et joskus mä oon miettinyt, että niin kuin opettajana, että yksi keskeisimpiä tehtäviä mulla on niin kuin luoda sinne luokkaan hyvä tunnelma, että sinne on hyvä tulla ja siellä on hyvä olla. Ja sen takia saattaa siinä tunnin alussa käyttää siihen paljonkin aikaa, että hei, että pysähdytään ja vähän lukee sitä tunnelmaa, että millä mielellä tänne tultiin. Ja sitten jos on hirveästi jotakin menossa siellä, niin mä sanoin, hei, käydään nyt vaikka semmoinen kierros, että mitä kuuluu, mitä mielessä tai mikä nyt vaikka harmittaa tai jotakin, että niin kun saa purkaa sen hetken olotilan ja sitten siinä vähän niin kuin sylkästä ulos, mitä mielessä on. Ja sitten me saadaan se tunnelma jotenkin tasapainotettua ja sitten lähtee puhtaalta pöydältä liikkeelle. Joo. Mä arvasin, että sä vastaat noin. Mä tunnen sut niin hyvin, että mä ajattelin, että se on justiin. Mutta mitä mieltä sä oot? Voiko sitä opiskella niin kuin kaikkia asioita? Se, että antaa positiivista palautetta ja näkee niin kuin sen hyvän muissa, niin mitä mieltä sä oot? Ihan varmasti voi. Että kaikkeessahan on vähän niin kuin tapa myös. Ja sitten jos oppii huomaamaan ja haluaa kiinnittää siihen huomiota, niin ihan varmasti. Että se on tietysti myös tavallaan toimintakulttuuri esimerkiksi työpaikoilla. Joillain kouluillahan on luontaisesti jo niin kuin muodostunut semmoinen, että on paljon sen tyyppisiä ihmisiä, niin se muodostuu sellaiseksi se toimintakulttuuri. Tai sitten sitä aktiivisesti viedään siihen suuntaan. Me aikuisethan ollaan tärkeä esimerkki myös nuorille ja lapsille, että miten me toinen toisiamme kohdellaan. Että jos opettajahuoneessa riidellään ja sitten mennään sinne tunne, että no niin, tosi hyvin menee kaikki, hienoa, ja ollaan itse niin kuin aivan kireinä, niin eihän se ole totta silloin, että jotenkin musta se vaatii sen, että sä oikeasti niin kuin oot auki ja persoonallasi läsnä siinä tilanteessa ja siinä positiivisessa vireessä. Mutta jos sä koet, että se on merkityksellistä ja tärkeää kohdata niitä ihmisiä, niin silloin se on paljon helpompaa. Sä niin kuin ymmärrät, että se on se juttu, mitä siinä tapahtuu. Ihmisten välinen vuorovaikutus ja se, miten sä sillä saat aikaan niissä nuorissa ymmärtämään niin kuin siitä asiasta tai oppimisesta tai hänen omasta jutustaan, niin silloinhan sä niin kuin tuet häntä parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sitähän me ollaan tekemässä. Et kun mä aina sanon, että kun nuori on niin kuin se keskipiste siellä ja me ollaan sitten siinä ympärillä auttamassa, vanhemmat tietysti lähempänä ja oma lähipiiri sitten, tämmöiset kasvattajat, opettajat siellä ja muut mahdollinen oppilashuoltohenkilöstö ja muu, että me ollaan niinku semmoisia tai joku kouluhallinto tai virastot, niin on sitten siellä ulkokehällä niinku tukemassa siinä, mutta kaiken keskellä on niinku se nuori ja se, että mihin me häntä niinku kasvatetaan ja tuetaan, ollaan semmoisia rinnalla kulkijoita ja tämä positiivinen palaute on tosiaan se, niin kuin aina puhutaan keppiä porkkana, niin kyllä se niin on, että se hyvän näkyväksi tekeminen tekee sen näkyväksi myös nuorelle itselleen, joka ei välttämättä osaa aina nähdä sitä. Esimerkiksi murrosiän kiemuroissa asiat nähdään usein paljon negatiivisempana kuin mitä ne onkaan. Ja minäkuva saattaa olla hyvinkin synkkä, vaikkei siihen olisi mitään syytä tietenkään. Ja sitten se, että tietyt lapset, jotka on saaneet ehkä negatiivista palautetta toimintatavoista, olit liian nopea taas ja et sä nyt voi vähän rauhoittua tai jotain muuta, niin tavallaan se peruslähtökohta voi olla jo semmoinen negatiivinen siellä. Kyllä. Ja silloin he vaatii huomattavasti enemmän vielä niin sitä semmoista positiivista palautetta siitä omasta toiminnasta. Joo, ja silloin se luottamuksen syntyminen vaatii aikaa. Että sitten ei ensimmäisellä kukaan niin kuin heti, kun sanotaan, että hyvin menee, okei, kaikki sujuu tästä eteenpäin mainiosti, vaan se vaatii sen luottamuksen ja henkilökohtaisen suhteen rakentumisen, että mä luotan tähän aikuiseen ja hän haluaa mulle hyvää. Ja sitten kun nuori tai lapsi uskoo sen, että hän haluaa mulle hyvää, niin sitten hän uskaltaa avautua ja oikeasti yrittää. Kyllä. Ja tämä luottamus tässä tosi tärkeä ja keskinäinen kunnioitus. Ja siihen liittyy myös ne rajat, että aikuisena kun sulla on se luottamuksellinen suhde, niin positiivista palautetta periaatteessa on myös se rajojen asettaminen. Kyllä. Ja sehän tekee nuorelle tai lapselle myös sen turvallisen tunteen. Ja sä voit tehdä sen, kun sulla on luottamuksellinen suhde, niin aika helposti usein. Ja sä voit sanoa ihan
joskus tiukastikin, että näin, tässä nyt meni se raja, sä et voi tehdä näin. Niin. Ja nuori ei loukkaannut sitä, kun hän ymmärtää, että se on raja, se on perusteltu, kerrottu, mistä se johtuu, miksi mä teen näin. Ja ystävällisesti, mutta jämäkästi, että nyt tätä sä et voi tehdä. Mutta niin nuori ei loukkaannut sitä, kun hän ymmärtää, että se ei olekaan nyt mikään semmoinen kiusantekojuttu, vaan tämä on ihan oikein, että tämä aikuinen laittaa nyt ne rajat ja tuntuu laittavan ne oikeaan paikkaan. Tämä on ollut tosi ihanaa keskustelua, aivan huikeaa, ja tässä on tullut mun mielestä esiin, kuinka merkityksellistä positiivinen palaute on. Ja nyt jos sä vielä vähän mietit, että miten sitä positiivista palautteen kulttuuria voitaisiin lisätä niin meidän kouluissa, niin muutama semmoinen asia, se niin kuin knoppi siihen, että mikä olisi semmoiset jutut, että miten sitä voisi parantaa. No kyllä mä uskon, että se on nimenomaan meidän aikuisten esimerkki, että esimerkin voima on vahva. Se toimintakulttuuri valuu siellä joka suuntaan ja sitten toisaalta myös se, että asian aika ajoin niin kuin herätään ja sen nostetaan aika ajoin esille, että ei se tarvitse olla välttämättä varsinaista koulutusta. Toki se voi olla sitäkin, mutta se voi olla myös asian nostamista esille vaikka YS-ajalla, suunnitteluajalla yhdessä, että nyt taas mitäs meillä menee ja miltä meistä tuntuu ja semmoista, että keskustelua ja asiaa niin kuin havahduttamista. Kiireen keskellähän joskus niin kuin asioita sit vähän alkaa hautautua, kun on liikaa tekemistä ja muuta, niin että nostetaan se teema aika ajoin yhdessä esille. Voihan se olla sitten ihan oppilaiden kanssa tietysti monella tavalla tekemistä oppilaskunnan kautta tai muuta, niin pohditaan niitä juttuja ja tehdään vaikka teemaviikkoa ja mitä kaikkea, että sitähän voidaan toteuttaa hyvin monella tavalla. Joo. Kun meillä on erilaisia teemaviikkoja, niin tämmöinen on myös se, että meillä on ollut näitä, että anna positiivista palautetta, nappaa lappu tuolta ja anna jollekin kaverille ja erilaisia juttuja, niin että sitä asiaa pidetään tietoisesti esillä. Joo, toi on hyvä juttu, että niin kuin sä sanoit jo tuossa aikaisemmin, että positiivinen palaute ei tarkoita sitä, että annetaan vaan sitä, ettei puututa niihin haasteisiin tai muihin asioihin negatiivisella sävyllä, mutta joskus on pakko sitten niitä rajoja laittaa ja muuta, ja tämä ei poissulje sitä, että se ei ole mitään semmoista niin kuin lässyttelyä, että annetaan positiivista palautetta. Se on ihan siinä arjessa normaalisti annettavaa palautetta, jolla ohjataan sitä lasta ja nuorta toimimaan juuri sillä lailla, kun me halutaan. Ja juuri hänen luoda hänelle edellytyksiä pärjätä sit elämässä. Ja toi oli hyvä, Virpi, kun sä sanoit, että on lässytä, että tämä ei ole mitään semmoista niin kukkahattutätien löpinää ja hassuttelua, vaan tämä on niin kuin tosi vakava ja niin kuin kova asia sinällään, että elämän ihan semmoisia keskeisiä asioita ihmiselle tulla huomatuksi, tulla kohdatuksi, tulla kunnioitetuksi ja sitä kautta sitten niin luoda sitä minäkuvaa vahvemmaksi ja pärjätä elämässä entistä paremmin, että nämä on niin kuin isoja juttuja jokaisen meidän kasvussa, niin lapsena, nuorena kuin ihan vielä aikuisenakin. Kiitos Tarleena. Tiedätkö, me ollaan paljon puhuttu tästä, mutta mä sain tosi paljon taas uusia niin kuin ajatuksia ja pohdintaa, että tämä on vielä laajempi asia kaiken kaikkiaan, kuin pelkästään se, että antaa positiivista palautetta, että hei Tarleena, tosi hienosti sä vedit tämän tänään, että, ja annoit mulle, niin kuin, että tämä on paljon muutakin. Se on se koko se, niin kuin se ryhmähenki, se niin kuin mitä porukka ajattelee, arvot, niin tämä onkin paljon isompi asia. Ihan kokonaan sellainen, että on niin kuin siinä arjessa joka hetki. Loppujen lopuksihan tässä ehkä on kysymys ihan siitä ihmisyydestä. Niin, kyllä. Ja se vaan tulee ehkä näkyväksi sen positiivisen palautteen niin kuin muodossa. Niinpä. Kiitos, että kuuntelit podcastiani. Tämä oli tosi mielenkiintoista keskustelua ja ainakin itselle toi uusia ajatuksia. Ja tervetuloa kuuntelemaan myöskin muita podcastejani. Ja käy lukemassa Virpin vinkit nettisivulta mitenmeaikuiset.fi. Kiitokset ja nähdään taas. Kiitos Virpi. Huomataan hyvä meissä kaikissa. Huomataan hyvä ja kiitos ihana Virpi. Kiitokset. Moi moi. Moikka.